Moikka kaikille! Mun nimi on Amanda ja mun ura Deloittella alkoi treenijaksolla lokakuussa 2021 Global Business Tax Teamissa ja Taxen Legal Business Unitissa. Ja meillä on nyt Deloittella taas käynnistymässä uudet treenijaut, joten mä ajattelin vähän kertoa teille mun omista kokemuksista siitä, että minkälaista on olla Deloittella treeniinä. Mä oon tänään menossa toimistolle töihin. Meillä on Deloittella kuitenkin käytössä hybridimalli. Eli töitä saa tehdä joku kotoa tai sitten toimistolta. Mutta me ollaan tänään kuitenkin Tampereen veroporukan kanssa sovittu, että mennään kaikki yhdessä toimistolla. Mun mielestä Deloitten treenijaksossa parasta oli se, että heti alusta lähtien treenikin pääsi mukaan ihan oikeisiin toimeksiantoihin ja sai ihan oikeita työtehtäviä. Eli se treenijakso ei todellakaan ole mitään pelkkää kahvinkeittelyä. Kello on jo sen verran, että on aika lähteä lounastauolle. Tuolla ulkona on tänään tosi kiva keli, niin me ollaan myös lounaalle tuohon viereen torille. Hakijoille voisin vielä sen verran vinkkinä sanoa, että hakekaa vaan rohkeasti. Eli jos jotain epäilyttää hakea sen takia, että tuntuu, että ei osaisi tarpeeksi, niin ei huolta treenijakson alussa kukaan, niin ootakaan, että osaisi kaiken, vaan sen aikana on nimenomaan tarkoitus just oppia.